ainakin tänne onkin ilmestynyt. Terveiset sinne Tampere Kuplii -festivaaleille. Valitettavasti en pääse paikan päälle, koska kalenterini on jo buukattu tälle päivälle ja aika on varattu nukkumiseen. Ja siitä piirtäjästä. Se piirtäjä on ihan ihme hemmo. Ensinnäkin se lavasti mun kuoleman, se pölli mun palkkiorahat, eikä se osaa piirtää. Minä en ole lihava. Hiljaa, sä oot vaan teknikkona täällä. Niin, piirtäjälle tiedoksi. Ihan turhaan kutut minua sinne festivaaleille. Asianajaja on sanonut, että me ei saa olla missään tekemissä ennen kuin meidän välit on selvä. Ja sitten kaikki te miellyttävät festivaalivierailijat. Tervetuloa Tampere Kupliin -festivaaleille. Täällä on varmasti jotain mukavakin nähtävää. Pois lukien tämä. Perästä kuuluu näkeviin. Blump.